Ja mitä tekee poliisi? Seisoskelee tässä rupattelevassa meidän kanssa, kun niin pitäisi olla jo jahtaamassa. Niin, mikset ole jahtaamassa? Pää kiinni! Kyllikkisaaren murhaajakin on vapaana. Niin joo, niin milloin on. se sitten otetaan kiinni? No marraskuun 9. saatana. Näet sä ton poliisiauton, Pelle? Me eletään nykyajassa. Tää miekka on styroksia, kuten huomaat. Nämä silmälasit on, Pelle, ostettu Nisseniltä, jota ei ollut muinaisaikaan, Pelle. Silloin ei myöskään tunnettu muovia, josta toi sun jousesi on tehty, eikä myöskään hajataittoa, jota sulla on +10. Sen lisäksi sun astmasi on niin paha, että sä et olisi selvinnyt keskiajalla. Mikä sun oikea nimesi on? Sami. Sami. Terve. Siellä koko TV-kansa pöystille naureskelee. YouTubessa klippejä vaihtelee. Internet vitsiksi muodostuu. Ite tuli tulos kaapista, saamari tahvo. Hölmö, ei se on ihan hölmö. No et sä hölmö ole, mutta ärsyttävä lässyttäjä susta on tullut. Etkä tunne sitä mun syliin. Söpö on, mutta syliin en ota. Pöysti! Missä osallistuva lässytys? Uutsi kuutsi. Läpy näpy. Neponen! No nyt se taas huutaa. Hei! Mitä mä teen? Neponen! Huutava lapsi! Neponen! Neponen! Come on, hei. Hei, mene nyt! En kuunnellut Heikkisen musaa, en oikein tiennyt koko miestä, saati tuntenut, joten ei koskettanut poismenonsa yhtään. Voitko nyt mennä? Miksi sulla on totti suus? Heräsin aamulla ja mietin, kumman tekisin. Laittaisin tutin suuhun vai palkkaisin kiinalaisia laittomasti töihin. Mä valitsin tutin. Näytän nyt ne työluvat.